ei varmaan kielletty, että tota, siirtymällä huilaa puoli tuntia täällä. Ei helvetti. Mä olin kyllä pois vaihe. Tää lämmötkin nousee tässä. Vähän kortti paskaa. Toista kertaa en menisi tuohon. Se voi muutenkin parempi. Sykemittari hälyttää siihen malliin jo, että huhhuh. Mä en tiedä, kuulitko sitä. Joo, kuulin, että pois se jopa. Joo, se, että kun käännytään sieltä, niin kun tulee sitä linja-alusta, se on se mutka. Ja nyt on sitä tietä pitkin suoraan, just siihen nousuun, että se käännytään.